unboxing video. Katsotaan mitä on mennyt tilaa. Katoa vaan. Fitness tukusta. 2350 grammaa banaanin makuista proteiinia. Skitek Nutrition. Mä en koskaan maistanut tätä. 100% whey proteiinia, mikä tarkoittaa sitä, että tässä on aika paljon proteiinia. Yhdessä annoksessa on 22 grammaa, eli 3/4 kauhallista. Ja miksi mä ostan tätä oikein vahvaa proteiinia on se, että tässä on mahdollisimman vähän hiilareita, koska itsenähän olen ketodietillä. Kaikki, missä on mahdollisimman vähän hiilareita, on mulle se juttu. Ja ravinteissa ja ruuassa ja kaikessa muussa. Ei kai siinä. Eiköhän me tehdä tästä jogurttia ja katsotaan, mikä makuusta siitä tulee. Täällä on kauha täällä purkissa. Pistetään yksi. Yksi täys. Normaalisti mä ostasin tätä vielä, laittaisin pikkusen steviaa mukaan, mutta ei laiteta nyt. Annetaan tuon proteiinijauhe itse tehdä tehtävässä. Saadaan eniten mausta irti. Ja yleensä mä laitan pikkusen marjoja, niin kuin nyt laitoin mustikoita, ja se on ihan... Siinä on vitamiineja ja antioksidantteja ja kaikkea muuta hyvää kivaa. Mutta liikaa niitä ei voi syödä, varsinkin jos on ketoruokavaliolla. Niin niissä on kuitenkin jonkun verran sitten hiilareita mustikoissakin, vaikka ei nyt ihan mahdottomasti. Kyllä niitä vähän pystyy syömään. Ja jos mä kerran pari päivää vedän näitä tälleen esimerkiksi jogurtin kanssa, niin en mä usko, että siihen vielä kuolee. Mistä sen tietää? Maistetaan nyt silti. Ja niille, jotka ei vielä tiennyt, niin proteiinin pitää aina maistua banaanille. Ai miksi? No, on ihan päivänselvä. No niin. Maistellaanpas vähän se, että... Tää luki itse asiassa aika... Aika hyvää. Normaalisti mä oon syönyt jotain kaupan halvisproteiinijauhoja, mutta oho. Herregud. Tähän ei tarvitse yhtään lisätä steviaa. Jos joku on varma, niin se on varma. Tää on itsessään niin mahtava makuista. Ja banaania ja mustikkaa sekaisin ja kreikkalaista jogurttia. Ei paljon paremmaksi mene, sitä on aivan loistava jälkiruoka. Itsekin kävin tänään lenkillä ja vedin tuossa pikku jalkatreeni. Söin kasvirpihvejä ja siihen itse tehtyä sauerkrauttia, kunnon ketoruokaa. Ja sitten jälkäriksi tämmönen. Ei, tässä ei paljon mitään suklaakakkuja enää tarvitse. Aivan sikaa hyvää. Kyllä mä sanon, että 9/10. Aivan helposti 9/10. Kyppiä ei uskalla antaa, mutta jos mietitään, niin tässä on 100 grammassa on vaan 8 grammaa hiilareita. Ja yksi annos on 30 grammaa, mikä tarkoittaa sitä, että siinä on vaan 2,4 grammaa hiilareita. Se ei ole mun mielestä paljon. Oikein hyvä. Ja merkkihän oli Skitek Nutrition. Not bad. Ai niin, ja tiesittekö, että sitruunat syö näin? Ensin pestään hyvin. Yes. Sitten leikataan keskeltä halki.
mehut talteen. Ja sit syyvän koko roska. Mitään ei jätetä harakoille. Sitten mehun sekaan pikkusen vettä. Ja sitten lisätään siihen vielä vähän sen steviaa, kuule. Ei sokeria, koska keto on kingi. Sokeri on pahasta, sokeri on itse paholaisesta. Mutta tämmöstä mä oon tykännyt käyttää. Yleensä tulee ihan hyvää. Ja ääntä kohti.